tästä paikasta. Vuoret oltava. Saatte ihan vuoden varmasti nähdä. Kato, tää ei ole mikään, ei, tää mikään yksityisalue, että et saa. Hei, jää kurre. Din andra tukkar pidon. Se haittaa mua. Mä tykkään kyllä. Oi. Benis, underrack, också luktar pyton. Vitu väli, onks pannu 4 tai 5 pekoni? Se on pekoni aina, ja se tulee aina ole pekoni. Sille ei voi mitään. Pekoni on pekoni, life on life, life on raffi. Ja kurre on kurre. Siitä ei pääse mihinkään. Pekoni ja pekoni! Terve. Terve.